Terve! Tänään on ollut vaikka minkälaista hommaa. Velimies soitti tuossa, että tie on poikki. Piti käydä metsurihommissa siellä ja näitä laittelin, näitä putkia oion ja aamupäivällä tuossa ja tämäkin letku kulki tältä allalta, niin sehän on jo kärsinyt, pitää ehkä uusia tuo jossakin vaiheessa tältä allalta, niin se ja tuo letku pitää muuttaa tai panna suoja, se hankkoo tuossa, mutta toiselta kautta kulkemaan. Ehkä jos pyörättäisiin tämän sylinterin toisin puolin, niin silloin saisit tuolta tästä kulkemaan tuon letkun. Oli se näköjään kuotana puita tuosta tien alapuolelta muualta, että tuosta pitää käydä niitä, lähteä kärrin kanssa ja ottaa sahata ja ottaa. Joo, minä eilen muualasin tätä runkkoa. Tätä puomia tästä. Pannapas tähän nyt Komatsun teipit. Tämä ei ole niin kuin entisöity, tämähän pitäisi olla keltainen tämä puomi. Mä kuitenkin sillä mustalla, kun mulla oli tätä mustoa muolia, niin muolasin tämän, en käynyt keltaisella ruveta muolloamaan, kun entinen oli tuolla pohjalla tuo musta, aikaisemmin muolattu. Pannaanpas nyt, minä viimeksi teen laitan tuolle, taikka tuolla. Kasessa laitoin niitä teippiä sä ohjeen mukaan ja sehän mä ihan pieleen. Mutta pannapas tähän valakkeet Komatsun teipi. Kiitos onebites.fi. Mulla on nämä ollut jonkun aikaa. Nyt ei ruveta laittamaan ohjeen mukaan. Paiskattaa nämä teipit tähän vaan. Nämä on ollut tuolla varastossa mulla. Silmämääräisesti. Katsotaan mitenkä käy. Oho. Tuolla mä en oo lähteä tuo muu. Voi ihme. Onneksi siihen ei laiteta ohjeen mukaan näitä teippiä. Tämä kun ei ole muutenkaan niin entisöity tämä. Koitellaanpas. Pannaan vaikka tuosta. Aloitetaan. Katsotaan mitenkä käypi nyt. Minä tosiaan ohjeen mukaan laitoin sen täysin. Tuosta on lähtenyt muuten pikkunen pala. Se äsken lähti. Se pitää laittaa jälkeen päin. Tosiaan mulla mä ihan se toinen teippi täysin pieleen, kun minä tarkastin mielestä ohjeen mukaan laitoin ne teipit. Pannapas nyt ihan vaan tuosta. Ei nämä ole niin kuin viralliset Komatsun teipit, mutta sanokkeen milloinka on kohdalla. Onko nyt hyvä? Nyt minä sen siihen paiskaan. Katsotaan mitenkä käypi, kun ei ruveta laittamaan ohjeen mukaan.
tuolle kohdalle. Tuo pitää tuo pikkunen pala ottaa sitä vielä sitten. Laitapa rätti. On se ainakin. Joo, velimies soitti, että puu on poikittu. Niin piti käydä vähän metsurihommis. Aika iso ihan tukkipuu on. Mitenkäs tässä käypi? Eilen soitti velipoika, että rannalta, että kumminkos puolin puntarissa se otettiin kanssa. Mitta siinä. Minä sanoin, että sieltä punnuksen puoleltahan se on tähän asti otettu. Oi! Nythän minä tein vasta tekooni. Nykäsin liian ärhäkkää. Tuohon se pitää panna. Ei tämä niin nuukkoa oo. Pian asia, että siinä lukkoo komaatsu. Koitellapas toiselta puolella. Mistä pääse ei tuulisi. On näkyy se alkuperäinen komatsun merkki oleva alempana. Tuuli käy. Se oli tuosta kohti. Oliko se? Otettapas tämä varovasti. Varovasti tästä pois, että ei lähtisi nyt sitä. Paloja tästä. No on aikamoinen tuuli. Vieläkki. Koitellaanpa, että ei lähtisi nyt paloja tästä. Tuolta ei mennä lähtenyt. No niin. Nyt taas tarkka homma tehdä. Se tuohon päätti. Olisi saanut olla alempanakin. No niin.
siihen myös elät kättä. Kävi kun kävi. Siinä oli kaikenlaista teippiä piti laitella siinä ohjeessa. Ja minähän niitä laittelin ja yläosasta lähtöä alas vetämään ja eihän se onnistu. Joo, niin se taisi ihan kesken se puntarihomma. Se velimies soitti, että kummaltako puolella se mitataan. Niin. Minä annan sitä takapuolta, niin tasan 7 kilon hauen sai uistimella. Minun piti lähteä niin kuin eilen, mutta ennen minä joutana eilen sitten. Vemään se ilta kuitenkin, niin kun minä tämän muualasin ja päivällä siinä ja sitten. Seitsemän kilon hauki ja ei ole käynyt huistelemassa, niin ei ole käynyt koko kesään. Sanotta sen ainoan kerran, kun hän lähtee uistelemaan, niin semmonen kala iski. Siitä vastapiästä, mökkisen vastapiästä toiselta rannalta. Niin. Nyt ei kärsi hengittääkään oikein, että onnistusi. Olisi tuonnekin tuonne päin saanut vähän olla, mutta minä arvelin, että ei enempi suojassa täällä ylempänä. Kaikenlaista tää sattuu näissä minun konehommissa, kun mulla oli sinistä muolia ja minä ajattelin, että panenpahan tuonne ohjaamoon, kun oli tuota hyllyssä oli tuolla sinistä muolia 2 purkkia ja menee sitä kahtona oikein tarkemmin, että minkälaista muolia se on ja muolasin tuossa ohjaamossa vähän, että tuota ruosteisia paikkoja vähän hioin sitä. Sehän oli vesiohentesta kalusten muolia. Katsotaan mitenkä siinä mulle kävi. Minä ajattelin, että minä nostan tuon ohjaamon kokonaan pois tuosta, kun se on helppo muutaman pultin. No niin, miltäs näyttää? Tästä tuli nyt aika napakka tästä tuonne panin se holokin. Tuosta puomimpiästä. Tuonne panin se holokin, mitä sorvasin. Näitä ei oikein saa mistään kuljetettua näitä tätä letkua, niin se joutuu kuitenkin tuossa aika löysällä pitämään, mutta ei se ole kyllä arka niin jäämään mihinkään. Ihme kyllä.
Jaa, tuon pitää muistaa joku pantapiste, että pysyy tämä solenoidi tuossa. Voisi olla pikkusen olla alempana, mutta minä tosiaan ettei rikkoon. No, tämä pitää nyt hylätä, eiköhän se minun käytön nyt mene. Tässähän minä maalasin tuolla sinisellä sen soilin vesiohen tästä muolia. Tuon lattiaan minä panen tuota mustaksi muualloon tuon. Tämä on helppo tämä ohjaamo ottaa pois. Nämä pultit tuovat muutamia pulttia. Pulttia vaan irti ja nostaa kuormojan. Kuormojan kauhalla tämän pois tästä. Niin meidän tänä syksynä varmaan sitä, kun alkaa taas syksymänä myöhemmin. Joo, tuossa tuo ei vähän tuu mitään haittaa, vaikka olisi mulla tuota suoja tälle ohjaamolle, missä rupesin laittamaan, mutta ei ole semmoista lämmintä suojaa. Tämä lähtee tästä muutamassa minuutissa pois, kun punttikonnella rauvaattaa nämä, niin saa sitten kunnolla nämä laitella muualla. Vesiohen tästä kalusten muolia sattui se muoli, eihän se pysy tuossa. Eikä ole tarkoitettu. Niin saisi sitten samalla, kun ottaa tuo ohjaamo ylös, niin tuolta puhistella noita letkuviidakkoja. Mitä siellä tarvitsee sitten tehdä? Tämä nyt menisi minun työt tämmöisen näin, niin, mutta näitä on mukava laitella näitä. Ostin tuossa uudet tikkaat. Saahan nähdä, onko nämä tikkaat nyt, niin onko nämä traktorin kestävät. Nyt on nämä vähän pitemmät kuin entiset. No entiset tikkaat ei ollut traktorin kestävät. Kun minä ajoin traktorilla päälle, niin ne hajoisi. Mutta ei uskalla kyllä kokeilla, onko nämä sitten. Joo, nyt tämä on 40, kun nämä pitkät, ne entiset oli metriä lyhyemmät. Mä ostin nämä tuolta puuilosta. Joo, tuo puuilosta kokeillaan tuo pumppu. Pumppu muuten nyt, kunhan minä ajan traktorin ja tämmönen. Kommenttiloissa useampikin sanoo, että osta semmonen superlappu. Ja minähän netistä sitten kahtomaan, että siellähän niitä superlappoja sitten oli. Ja puuilossa oli sitten, näkyy olevan niitä myynnissä. Ja siinä myyjän kanssa minä myyjälle sanoin, että missä teillä on niitä superlappoja, kun näkyy olevan. Niin sanoi, että täällä näitä on, että 14,90 oli hinta niihin. Sitten se sanoi, että on heillä tuossa tuommoinen paristolla toimiva pumppu. Sanoi, että siihen aikaan, kun venäläiset kävi ostoksilla heillä, nythän ne ei siellä käy sattuneista syistä, niin ne sanoo, että 300 litroa on samalla kahdella parustella pumpattu polttoainetta, niin tämmöisellä pumpulla, niin minullekin aika vähäistä se tankkoaminen on, niin minä otin tämmöisen, ei tarvitse tuonne kahdella isolla pyörällä paristolla toimia. Testataan tämä ensimmäisessä, kunhan vaikka huomenna tai jonain päivänä, kun milloin sattuu. Niin mitenkä ruppuu polttoainetta tulemaan. Kannattaa sanoa, että on kevyyt ja mukava säilytellä ja
kulukkoa ei paina paljon mitään ja tota, olisi pitänyt vaikka, jos se hyväksi herkiää, niin ostaa useamman varasto. Kahdella parista. Kiitoksia, kun oli tässä tarrojen asennuksessa. Pikkusen epäonnistui, mutta ihan välttävästi. Vähän harmittaa, kun olisi vähän alempana sanottu. No. Nyt ainakin tietää, että kun ei ole missään mikä kone tämä on, niin tuossa lukkoo nyt, että Komatsu. Komatsu. Joo, kiitoksia.